Tervetuloa Windows XP MS08-067 exploitin pariin. Tämä on tehty hallinnoidussa ympäristössä irti internetistä. Älä tee julkisesti, ei ole laillista. Alright, alkutilanne on se, että mä halutaan tietää ton kyseisen koneen IP. Ja tää siis vaatii, että siinä on firewalli pois päältä, muuten tää exploit ei käytännössä toimi, mutta anyway aika kova exploitti silti. Tehdään nmappi koko verkkoon. Sieltä löytyy 1.3. Ja jos olisi tilanne, että tää olisi monta hostia, niin tietysti sit voisi nmappi-skripteillä käydä skannailemassa jokaisia niitä ja katsoa, että toimiiko toi haavoittuvuus niihin. Ja tosiaan tässä on esimerkki yhdestä sellaisesta skriptistä, millä voi tarkistaa, että toimiiko tähän kyseiseen IPC:hen nämä haavoittuvuudet, mutta me ei nyt tee sitä, koska se on mulla kaatunut aika paljon, vaan me mennään suoraan Metasploittiin täältä. Tuossa oli aikaisempi Metasploitti, näkyy tuossa, mutta siitä ei tarvitse välittää. Näytetään, demonstroidaan vaan kuinka helppoa ja nopeata tämä on tämän kyseisen exploitin käyttäminen. Mutta tosiaan vaatii firewallin pois päältä, että se on tietynlainen ongelma, mutta siihenkin varmaan löytyy jotkut keinot. Eli sitten kun päästään Metasploittiin, niin voidaan etsiä toi kyseinen exploitti 08067. Noni, löytyi. Ja käydään sieltä kopioimassa täältä ihan ylhäältä toi exploitin polku ja käytetään, että use ja sitten se exploit. Tuosta voisi suoraan valita, että target 0, niin se niinku suoraan rupeisi sitä pyörittämään, mutta me halutaan nyt kuitenkin laittaa se täältä itse, tai se on automaattisesti automatic targeting toi. Sitten set rhosts. Ja tuossa tosiaan ilmeisesti, jos en käsittänyt ihan väärin, niin voisi useampaa. Mutta laitetaan nyt siihen toi 1.3, mikä oli se. Sitten laitetaan localhost, eli meidän oma kone. Sitten tuossa taitaa itse asiassa kaikki muu olla valmiina oikein, eli tämä on meidän lisen-portti. Tuolla on se, mihin porttiin me niin kuin ns. Hyökätään, tai se exploitti käyttää sitä hyväkseen. Ja tässä on meidän payloadi, eli se nyt on meterpreter reverse TCP, avaa sellaisen shellin käytännössä siihen. Eli sit voidaan vaan exploit, katsotaan kun se lähtee pyörimään. Se automaattisesti tuossa tunnistaa, että se on Windows XP SP3 ja triggeraa sen haavoittuvuuden, lähettää vähän baitteja tuossa. Nyt meillä on meterpreter auki. Ja mitäs kaikkea täällä nyt voi tehdä? Täällä voi tehdä kaikkea järkyttävää. Eli nyt simppeliydessä on vaan vaikka sysinfo tosta. Voidaan ottaa screenshotteja ilman, että käyttäjä tietää siitä. Naps, se tuli tonne. Mä en nyt en jaksa tästä sitä avata, mutta anyway, se otti tosta screenshotin täältä vaikka no mä voin itse asiassa näyttää jopa se. Siellä näkyy screenshot pari aikaisempaakin. Ja jos ei ole pääkäyttäjäoikeuksia valmiiksi, niin voi koittaa niitä, mutta me ollaan ne onkin. Ja voi koittaa useria vaihtaa miksi haluaa. Sitten on webcam snappi. Mulla nyt tossa ei ole emuloituna webcamia, mutta voisi ottaa webcamista kuvan ilman, että käyttäjä huomaa record. Maikki tosta noin. Tuollaisen parin sekunnin pätkän laittaa. Ja voi katsoa tiedosta ja voi ladata tiedosta. Ja mulla nyt on tuolla tällainen StealMe-tiedosto. Mä en jaksa sitä nyt tässä ruveta pölliä sieltä, mutta siis ihan vaan download komennolla. Sitten tuo hash-dumppia voi tehdä vaikka tosta noin löytyy tollaset ja tollaset. Eli aika raju haavoittuvuus ja kaikki ilman, että toi käyttäjä tietää. Ja jos haluaa vielä jälkeensä pietellä, niin clear EV wipea kaikki rekordit, että täällä ollaan koskaan oltu.
Sellainen.